No niin, nyt on ilmeisesti kiinalaistyyppistä riisilaageria. Joo, ramen-restaurantin kanssa yhteistyössä. Ja ensimmäisiä riisilaagereita ilmeisesti nyt sitten on kyseessä tässä maassa. 10% maltaista on korvattu riisillä ja humavana on Afrikan Queen taas. Tässä on 5% ja 4,40. Se väri on ehkä vähän tavallista laakeria tummempi ja aromi semmonen hieman imelähkö. Kuten makukin, mutta ei nyt pahaa, ei herkuistakaan. En varmaan uudestaan osta, mutta... Niin, ei tää nyt niin. 2/5.